Tervetuloa teille kaikille tänne Solanaan ja katsomaan nyt Solanan treenivideoita ja miten Solana-tiimiläiset treenaa ja miten treenautan heitä. Nyt ensimmäisenä vuorossa Tuomi Jokinen, meidän Classic Bodybuilding kilpailija, ja aiotaan tehdä vähän takareisi kautta pakarapainotteista treeniä. Mennään katsomaan. Tuomo on varmaan jo lämmittelemässä siellä alhaalla, niin päästään vauhtiin. Elikkä aluksi me aloitetaan Tuomon kanssa reiden koukistus maaten ja yhdellä jalalla. Oikein eristävä liike. Elikkä nyt lähdetään yhdellä jalalla nostamaan. Ja kuten huomaatte, Tuomon polvi nousee ilmaan. Pari senttiä ilmaan, niin tuutte tuntemaan, kuinka paljon kovempi se puristus on. Kun yleensä aletaan nostaa lantiota, jolloin se voima siirtyy osaksi lonkan koukistajille. Elikkä nyt ilman. Myös ei päästetä jalkaa suoraksi. Jännitys pysyy koko ajan. Tätä liikettä me tehdään noin 4-5 sarjaa 15-20 toistoilla. No niin, nyt alkaa ensimmäinen kunnon työsarja, jossa me tehdään lopussa vähän staattisia jännityksiä ja puristuksia. Huomioikaa sitä polvea. Näette, jännitys pysyy koko aika. Lantio ei nouse. Ja sitten jätä. Ja ylös, purista. Jätä siihen. Ja purista. Ja vielä yksi. Jätä siihen. Ja purista. Toinen jalka. Mennään. No niin. Ja yksi vielä. Sitten jätä siihen. Ja hidas ylös puristus. Jätä siihen. Ja puristus. Ja yksi. Ja puristus. Noin. Alkaa takareidet lämpeämään seuraavaa liikettä varten. Nyt ollaankin jo toisessa vaiheessa reeniä. Eli tehdään liikepari. Lantion nosto yhdellä jalalla, mikä on myös todella eristävä pakaralihakselle. Ja sen jälkeen tehdään Smithissä yhden jalan suorijaloinveto. No niin, Tuomo lähtee tekemään. Mahdollisimman ylös koitetaan nostaa lantiota. Saadaan keskitettyä aika hyvin, kun on vain yksi jalka kyseessä. Puristetaan sekunti. Ja 2. Ja 1. Ja vaihtuu toinen jalka. Ja lähdetään puristaa sekunti. 1. Ja viimeinen. Sitten suorijaloin veto Smithissä yhdellä jalalla.
Paino siirtyy kantapäälle. Selkä pysyy vähän notkolla. Ei missään tapauksessa päästä pyöreäksi. Ja ihan ylös tullessa työnnetään vielä lantio vähän eteen. Eli supistetaan pakaroja ihan kunnolla. Alaslaskuvaiheessa takareides tuntee oikein sen venityksen, mitä enempi siirrytään paino kantapäälle. 2. Ja toinen. Aloitusasennossa, kun lähdetään liikettä tekemään, on hyvä ottaa ryhti. Selkänotkolle rinnan ylös. Aina kun ryhti menee vähän huonoksi, siirtyy voima pois lakareisilta pakaroilta. Kunnon puristus lantioita. Se lämmittelystä seuraava onkin sitten kova työsarja. Näitä kanssa tehdään 4-5 sarjaa, 20-15 toistoa. No niin, nyt lähdetään sitten viimeiseen kunnon työsarjaan. Tuomalla onkin jo pari sarjaa tässä alla ja ollaan valmiita. Katsokaa myös kuinka rauhallinen liike, eli ei tehdä mitään nykiviä, räjähtäviä toistoja, vaan puristetaan. Puristus. Nyt alkaa vähän painaa, eli jännitä sekunti. Alas. Ylös. 2 vielä. Ylös. Ja viimeinen lähtee. Ja vaihto. Se etu näissä yhden jalan liikkeissä on, koska yleensä ollaan aina toispuoleisia ja kun tehdään 2 jalalla, tehdään vaistumaisesti voimakkaammalla eikä edes huomata sitä. Ja puristus. Sekunti. 2 sekunti. Ja 1. Viimeinen lähtö. Noin. Ja sitten siirtyy yhden jalan vetoon. Myös hapennostokykyä tästä nämä yhden jalan liikkeet vaatii aina paljon, koska siinä tulee tulla sarjat. Taas katsotaan liikkeen mahdollisuutta. Niin kuin sanotaan, nämä on eristäviä liikkeitä. Pyritään koko ajan siihen lihasjännitykseen, supistukseen. Peiliin sama jos leuka laskee, selkä pyöristyy. 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2. Tulee. Ja vaihto. Anna mennä. 2. 1. Paketti pysyy, vaikka alkaa olla raskasta. Tästä on vaihtoehto. Pystytään tehdä kahvakuulallakin yhdellä jalalla, mutta Smithissä tehtynä se on paljon tukevampi ja saadaan keskitettyä enempi sinne lihakseen.
No niin, ja me ollaankin tuolta seuraavaksi valmiina seuraavaan liikkeeseen. Nyt ollaankin jo kolmannessa vaiheessa. Lämpärit on tehty, eli reidenkokistus istuen. Ja sitten meidän oikein lemmikkilaite, vertikaaliprässi odottaa siellä. Tuomo tekee 10 pumppaavaa, jonka jälkeen 5 negatiivista minä vedän ja huippusupistuksen Tuomo pitää pari sekuntia. Ja pidä. Ja 2 sekuntia. Ja 2 sekuntia. Pidä. Ja 2. Pidä. Et luovuta. Kumpi voittaa? 1. Pidä loppuun asti. Et luovuta tässä lopussa. Anna mennä. Ja jes. Hyvä. Sitten lähdetään vertikaaliprässiin. Vähän aikaa saa siellä isompaa kaloria. Tässä mittatilaustyönä se. Nyt me halutaan varsinkin tehdä tää prässi takareispainotteisesti. Eli Tuomo on joutunut aika syvälle tonne sisään. Painetaan alas, näette kuinka tuohon pää vähän nousee, eli venytys lisääntyy. Samalla kun Tuomo työntää ylös, eli nyt painetaan lantiota kohti penkkiä. Eli nyt perse penkkiin. Kantapäillä paino, ei päästetä varpaille. Kaksi. Ja mikä tärkeintä, mitä ei vielä videolla olla nähtykään, sarjojen väliset venyttelyt. Annetaan lihakselle ja lihaskalvolle tilaa. Joten näette mitä Tuomokin juuri tekee. (15–20 sekkaa) treenautettavaa lihasta. Tietenkin aluksi kun tätä aletaan tekemään, ei missään nimessä tehdään se siis aika kevyesti. Lihashan ei tykkää kovan sarjan jälkeen, se ärtyy, voi krampata. Mutta pikkuhiljaa kun se tottuu siihen venyttelyyn, niin se sietää sitä hyvin. Suuri juttuhan esimerkiksi meillä Suomessa lavalla näkee paljon kehonrakentajia, joiden reidet on todella kireet. Ne jännittää tai ei jännitä, ne on kumminkin samannäköiset, eli kalvot on todella kireänä, ne on kuin kumipuku sen lihaksen päällä. Itse varsinkin olen saanut tästä metodista tosi paljon hyötyä, eli joka sarjan väliin treenautettavaa lihasta venytellään. No niin, viimeinen työsarja lähdössä, painoja on lisätty. Ja päästetään kaikki irti. Eli pumppaavalla tekniikalla alus. 6, 7, 8, 9 ja pidä. Ja alas. Pidä. Alas. Enää 2. Ja mennä. Enää 1. Että anna mun voittaa.
Kumpi voittaa? Kumpi voittaa? Pidä vastaan, et sä voi vikas luovuttaa. Noniin. Siinä on joku 240 painoa. Ja taas. Ja lantio alas. Anna mennä, anna mennä. Kaksi. Varsinkin kun tämän liikkeen alle tehdään ekana eristävä liike, nappaa paljon kovempaa takareisiin, kun et lähdettäisi suoraan tekemään vaan pääliikkeenä. Hyvä. Hyi hitto. No niin, 4. osio lähtee. Taas tehdään liikepari, taas tehdään eristävä liike ensin. Eli aloitetaan reiden loitontajalla ja ei tehdä hienoon piksutyyliin, eli penkuilla itseämme ylös tai ties mihin asentoon, vaan istutaan rehellisesti alhaalla ja aletaan loitontaa. 10 supistavaa, sen jälkeen hanat auki ja niin monta tulee. Ja sit hanat auki loppuun. Vauhtia lisää. Vauhtia tulee. Anna mennä. 5. Kaksi. Nopea. Tulee sieltä vielä. Noin. Sitten lähdetään safety carilla tekemään boksikyykkyä. Superhyvä liike, kun halutaan oikein tevistää pakaran lihakset, saada sinne venytystä. Plus paino. Tarkkailu. Lantioteen puristetaan. Venytys. Eli ei tietenkään kun boksikyykyssä on kyse, ei istua suoraan alas, vaan työnnetään vehva taakse ja ylös tullessa eteen supistetaan. Myös on kantapäille todella paljon paino, kiinnittäkää huomiota kun menette alas. Kantapäille. 3. Äteen juonoreidet toimii. Yes. Se lämmittelysarjasta. Sitten lähdetään valmistautumaan kunnon työsarjaan. No niin, nyt meillä onkin jo 3 työsarjaa alla. Lähdetään viimeiseen. Ei ole siis vaan tyttöjen laite. Ja nyt vauhtiin, loput vauhtiin. Mene. Just, se oli enemmän kuin äsken. Yes. Yes, stop. Meillä on ollut monta eristävää liikettä tässä ennen.
niin kuin olette huomannut, eli älyttömiä painoja ei enää tarvita. Vammautumisriskit vähenee, lihas on jo väsynyt, kuin jos oltaisiin otettu ensimmäisestä liike. Katsokaa supistus. Yksi tulee. Pidät siellä. Ei ihan käynyt haaveri. Mut te voitte tehdä liikettä tuntematta mitään. Eli tehdä vaan liikettä. Se on eri asia tehdä liikettä lihaksella. Ja ajatella, millä me sitä liikettä tehdään. Vai tehdäänkö me vaan. No niin, sit lähtee viimeinen osio. Kaikki John Meadows-fanit tietää hänen lempijuttujansa. Ja pätevä äijä muuten onkin. Me tehdään vaan ihan pikkusen eri lailla. Elikkä 2 sarjaa riittää. Ensiksi Tuomo tekee nousevilla sarjoilla ylös. Sit huili 3 nousevaa. Ja sen jälkeen kun on huilattu, tehdään se perustiputus staattisilla pysäytyksillä ja 4 tiputusta. Mutta aloitetaan ekana nousevilla sarjoilla. Aluksi omalla painolla. Nyt lisättiin 12 kiloa käsipaino. Riittää 8. Taas lisättiin paino. Nyt alkaa jo vähän tuntua. 4, 5. Mehut irritaan viimeinen. 6, 7. Tehdään pyöreä. 8, 9. Tuleeko? Se on siinä. Sitten huilataan, venytellään se jalka ja tehdään toinen. Ja sen jälkeen alkaa vasta loppukiri, se helvetti. No niin, toinen jalka lähtee. Voi ehkä näyttää helpolta, mutta koittakaa. Ei oo. No niin, 12 kiloa. No niin, ja viikko. Nyt alkaa, että tehdään töitä. Mene. Tulee samaan, pakko tulla toisen jalalle, ei voi lopettaa kesken. Mene. Tulee. Se jaksaa. Suurin osa lopettaa tähän, mutta tää ei riitä. Nyt lähdetään seuraavaksi. Seuraava on oikeasti vittumainen. No niin, nyt Tuomo on huilannut sen, mitä hän saa huilata. Lähdetään viimeiseen, eli 4 pudotusta, staattiset jännitykset. Huom, tässä on pohjalla ainakin 6 liikettä. 2, 3, 4. Tähän saa jäädä stop. Vähän alemmas parissa. No niin, tässä pysytään. Huomatkaa, normaalisti lopetetaan nyt ylös ja käsipaino pois. Jatkuu. 2, mennä. 3, mennä. 4, 5.
2. Ja siihen jää. Ja ylös viimeinen. Purista. Noin. Pois. Viimeinen. Toisiksi viimeinen. 1. 2. Anna mennä. 4, 3. Anna mennä 4. 1 tulee. Siihen jää. Ja ylös. Ja nyt oma paino. Näet, se voimat on aika vähissä. Ja sit me pysytään niin kauan staattisessa viivassa. Anna mennä. Stop. Jää. Siihen. Pidä. Ylös, viimeinen ylös. Noniin. Nyt huomaa, että alkaa olla jo happia voimat vähissä. Mutta vielä on 1 toiselle jalalle. Sitten se on finito. Noniin. Ja viimeinen lähtee. Nyt. Ja ylös. Ja pois. Saadaan tää viimeinen polki. Mennä 5. Mennä. Ja jää. Pysy. Ja ylös. Anna mennä. 4, 5 ja jää. 2 ja ylös. Ja viimeinen oman paino. Kaksi. Tulee. 3. Ylös. 4. Ja tähän jää. Ja tulee ylös. Tulevat perseestä. No niin, tuli se. Tullut missä? Tehtiin se ensimmäinen nouseva sarja ylös, kun mä sanoin, että seuraava on vasta vittumainen. No kamera meni kiinni, tuomitokas vittu oli se tääkin tarpeeksi vittumainen. Ja vähän niin kiroille normaalisti. Juu. Nyt ehkä vähän. Tuomo selviti hyvin. Tää oli koko treeni. Koittakaa itse. Kyllä pitäisi vähän tulla peffa ja ehkä takareisi kipeäksi.